Täällä meillä on reitin, Apple TV, josta stereo soundit tulee veneen valtaviin kaiuttimiin. Tuolla meillä on televisio. Ja tässä meillä on iPhone. Otamme YouTubesta yhden mun videon. Painamme käyntiin. Eli iPhoneilla, iPadilla soitellaan YouTubesta tavaraa. Tai otetaan auki tuo vaikka Spotify. Mennään Spotifyhin. Ja valitaan sieltä vaikka tuosta. Ja musiikki pelaa. Siellä on netti. Apple TV on kiinni netissä. Soundit tulee veneen kaiuttimesta. Ja demo jatkuu. Laitetaan video soimaan. Katsotaan, että se soi Apple TV:ssä. Sieltä lähtee tulemaan. Näin.